Kato, tuohon noin. Ihan pelisilmä. Tosta noin. Menee kaikkein parhaiten menee. Tosta noin. Tosta pelisilmä, kato. Tosta noin. Pelisilmä menee kaikkein parhaiten. Sitten tulee kaikkein paras tulos. Ei se kato, ei se tarvi mistään muuta. Älä! Älä saatana! Kato, ei mitään muuta. Pelisilmä tulee kaikkein paras tulos. Näin on sanottu. Ei tässä maailmassa ei pärjää muuten se. Se tarjoaa vaan pelisilmä. Siinä pärjää. Tosta noin. Ihan tosta. Niin. Tosta. Vasuri. Hää! Ai saatana! Ai saatana! Jumalauta! You know how much the pageant means to her. Where do you think she is? Well, thank God years ago I planted a homing device in your mother's skull for just such an occasion. I forgot. I also Tyhjä! This isn't gonna do us any good. Nyt lisää! Lisää pojat, kahdella! Hei! Tosta! Tästä menee keskellä. Ei mennyt! Kello, saatana! Pojat, kahdella! Oika! Tää! Ei ne tarvii mitään muuta. Täällä! Pelisilmä tässä elämässä. Tää meni mun asia. Tää on selvä. Mulla asia. Näin sanoo Mannerheimit, Kekkoset ja kaikki muut. Tässä ei tarvii mitään muuta. Aika hyvä mä olin. Pelisilmä. Ei mitään muuta. Tästä yrität näin. Näin. Noin. Ei saa tässä. Oi, ei mitään muuta tarvitse. Sit tupakkirulla suuhun. Ja musta on 50 pistettä. Musta ei mihinkään. Ei oo mitään. Tosta suuhun tupakki. No vedä. Tästä kuva nähdään röökiä. Kuinka pitkä video toi on? 2 minuuttia näkyy tsekkaa. Vois lopettaa.